No niin, tervetuloa kaikille, mä kossun on Seiska. Ja nyt sä jatketaan tätä Outlast 2. Ja mä jatketaan täältä, mihin mä silloin jäin tänne. Ja mä katsotaan paljon mulla pattereita. What? Niin joo. Ja mun sisko on vieläkin tuolla taustalla. Ja mä tuolan joku. Et meeks mä tonne? En mene. Mä muistan, mä en luota. Sulje. Mä vois sulkea sitä. Pitäis mun oikeesti mennä tonne. Pitää. Fuck. Ja jos kuulostaa, että mä... on mulla siitepölyallergia. Joten... saatan niistä. Huh. Pysy siellä. Pysy siellä. Kiitos. What the fuck? Mitä ne huutaa tuolla? Ei sit. Mennään tästä ikkunasta äkkiä tänne pusikkoon. Onko täällä joku mua vastassa vai? Ei nää ainakaan vielä. Mietin, että... mennään vähän tälleen... ilmais, mä käytän tätä kameraa, koska... mä haluan säästää niitä pattereita. Mä en tiedä. Joo, mä kuulen jonkun tuolta. Tässä saattaa mennä vähän aikaa. Vai pitäisikö vaan jolo? Mä en yhtään. Tää mun kädet toi tohon eteen. Mennään vaan tätä laitaa pitkin. Mä en mä en hiila. Mene pois. Heippa. Minne mä menen? Tänne talo. Go into the house. Close door. Can I lock the door? Lock that bitch. On hyvä. Nyt vois ehkä vähän hiilaa. Hui saikli. Mä kyllä ihme, että ei ole silleen, että se ei näe mua. Hetki, mun pitää tulla tänne. Laitetaan tääkin varmaan, voisi lukkoa. Ja sit se on lukossa, sit kun mä tää just karkuun, niin mä voin just karkuun. Kyllä pattereita. Eeppistä musiikita ainakin. Mutta ei näe pattereita. Jee, yeah, loppuu patterit ihan just. Tsekata. Onks tässä patteri? Mikä? Tässä on pöytä. Mä mietin, mikä siinä muissa. Gärm! Okei, nyt tää on joku hyödyllinen. Ja siinä on tämmönen sidekki. Mä en vaan tiedä, mitä mä teen tällä... jutskalla. Mä veikkaan, että mun pitää mennä tänne, koska... mä en oo käynyt täällä vielä. Fuck it, ladata. Ehkä mä... okei, mä oon pitänyt ehkä mieluummin säästää vähän enemmän. Miksi mä tosta välistä menen? En tiedä. Kuuliks mä ketään? En. Ihan sama. Mikä vittu se oli? Kuulit joku paska jonkun ove? Avaa äkkiä. Mitä mä teen? Okei. Okay. Pitäis mä mennä tohon. How do I do that? Hei. Oh! Fuck you. Au. Hetke, mä en tiedä minne mä meen. Minne mä meen? Hei, sä joka... sä...
Kameratyyppis. Sisälle. Se sisälle. Niin, siinä mitä se tulee. Mitä mä siellä? Meet ulos sen toisen suuntaan. Mutta mä avasin jonkun jutun tuo. En mä tiedä. No pääs mä. Ei ku. Tänne. Okei, okay. Mitä me täällä? Fuck, siinä on tyyppi! Hehehe. Jaa. Ootsä tulla tänne? Se avasi sille se yhden oven. Mä veikkaan, että mun pitää... Pitääks mä oikeesti mennä sinne, että... Mut kun mä avasin jonkun jutun. Mä käyn tsekkaa sen paikan. Tähän olisiko näin kitää. Oh! Päivää herra, hyvää herra. Me. Välistä. Oh, juke. Au, se löi mua. Tai puukotti mua. Ai! Juokse läski! Hyppää. Oh no. Kipe. Au. Okei, mä veikkaan, että mä en mene sinne, koska... Häh? Niin, että mä veikkaan, että mä en mene sinne, että... Käy tsekkaa, mistä mä nyt spawnaan. Okei, no niin. Toivotella, että tolleen. Se yksi tuli sitä ovesta läpi. Ollaan tässä puskassa nyt. Ku siellä semmonen yksi vesi juttu, niinku kun mä juoksin äsken sinne ulos, mä tipuin sen yhteen juttuun. Mä käyn tsekkaa sen. Tuleeko se yksi tänne vai ei? Oh god! Jaa, sä ryömit mun perään. Mitä sä heilut siellä? Mitä mä täällä teen? Mitä täällä on? Okei, okay, Fiila, äkkiä liiku. Se lyö mua uudesta. No niin, mennään tänne. Mä en yhtään tiedä. Mitä mä täällä teen? Tota ei voi avata. Kivoja eläimiä, jipii. En mä täällä... Ui saa, mä säikin tota... No avaa. Mene sinne. Mene. Niin minne? Takaisin. Katso oikealle. Niin täällä on näitä. Niin sinne. No vaikka täällä ei oo mitään, tää on vaan tämmönen. Ei, mutta... Tää oikeesti sitä patterin. Missä on? No, tässä on tässä bandages. Mutta kun ei oo patterina. Mikä vittu se ääni oli? Mitäs täällä on? No voi paskaa! Haista. Siellä on se. Nyt vittu. Ja nyt se kääntyy tänne. Se vittu tietää, missä mä oon. Aivan.
Help me. Oh! Anyway, man. Shh. Where's that bitch? Behind you. No niin, varmaan on. Minne mä menen? Ah, vittu kuulee se. Se vittu tulee tänne. Tää on umpikuja ja se tulee tänne. I will be that kind of vittu. No niin, kattokaa, kun se tulee tuon nurkan takaa. Abraham, Isaac ja Abraham ja North. Paljon polta tupakkaa, kun äänis on tommo. Hei, mitä mä teen? Se vetää jossain tossa. Katos. Niin. Oh fuck. Kuka se siellä? Kukkuu. Nää batterit menee liian nopea. Minne mä meen? Kato tästä sitä koukkua. Oh no! Missä ei siinä koukkua? Ja aina kun se lyö mua. Hidas paska. Täällä jotain. Batteri! Näin se lähtee nytkin. No. What the fuck? Mä en huomannut tätä. Mulla loppuu batteritkin. Et se on ihan varmaan täällä. Koska mä en täällä nähnyt mitään. Tai mä en nähnyt, että täällä on. How's it hanging? Ahaa, hauska vitsi. Vitsi, paljon täällä on näitä öttiäisiä. Aa, mulle vielä. Ei. Nyt tän. Wow. Jesus. Should have prayed for refrigeration. Joo. Pääseekö tästä? Ei oo päätä. Sillä käy päätä. Tällä käy päätä. Kuka vei näitten päät? Ja mulla ei oo bandages. Minne mä... Batteritkin kelpaas tai bandages jutut. Täällä on kyllä ihan helvetissä näitä ötököitä. Tänne? Hiilaa itsemme, laittaa vaan tuohon samaan kohtaan aina kääreitä, niin... Mitä tää tekee? Oh, tässä on koukku! Yes! Jee, mä sain troopyn. No käytä, että se akka tulee häiritsee meiltä. Äkkiä vaan. Miks mä tänne hyppäsin? Okei. Okay. Pääsiks... Sinne ei tietenkään pääsiks siellä joku hevonen edes. Eikä mennään vaan samaa reittiä. Mikä se oli? Joku vittu sulki ne ove. Et oo vittu tosissas. Kukkuu. Akkaa, jos sä ne ovet suljit. Mitä?
Ai, sitä ympyrä, joo. Oot. Tästä, no niin. Nähän vammassa paikassa. No. Ja nyt te vaan takaisin ilman, että se tyyppi tulee vastaan, mikä on mahdotonta. Missä se on? Kuulet se kuiskii mulla. Se rikkoo jotain. Äkkiä läpi! Noni. Hyvä. Vihdoin juokse vaan läpi ihan tuurilla, että tuli mitään vastaan. Oh! Mitä mä teen? Mitä mä... Tätä vielä. Vää! Vää! Enkäs edestä! Äk! Slide into your DMs like... Oo, oh, älä vielä mua jaloista! Päästä irti! Potkase! Hyvä, heikka! Mä potkasin sua toisen kerran jo. Hehehe. Yes. Toi oli hyvä. Vaikka ne oli löytää ne placeit, mutta noi tekeminen ei ollut vaikeeta tällä kertaa. Joo, gotta keep moving. Paljon mä oon pelannut. Okei. Joku pitää vähän editoida pois noita juttuja varmaan, mutta... Jee, mä saan tästä strobe. Ja tonne ei pääse, kun mä pitää mennä just tonne, minne mä katsoin äsken. Okei. Let's... Oh fuck, mitä? Kaktus! What the fuck, man? Yhtäkkiä vaan joku... Satuttaa mua. Okei. Me ollaan taas jotenkin tyyppejä huutseilla. Eikä valmistaudutaan siihen, että meidän pitää mennä niitä karkuun kautta jotain tällaista. Täällä on 5 miljoonaa. Kop. Mitä mä teen? Kop. Kop. Mä en tiedä, piti hypätä, mä yritin... Ei, me ollaan taas täällä saatanan koulussa. Mä olin tää glitcha sekä. Kuvaa taas tätä. Joo, herätys. Kun tää on sun mielikuvitus, joka voi olla vielä vähän pelottavampaa. Mä tiiä. Käärm. Yeah, boy. Mennään. Nopee. Pääseeks tänne? Tietenkin pääsee. Mitä me täällä tehdään? Mä en tiiä. Yes, mä. Onks täällä? Mä vaan etin niinku enimmäkseen pattereita. En mä mitään ongelmia eti. Fuck, täällä tää kamera glitchaa niin paljon. Aha, me niinku mennään tänne, mut sit me ei voida mennä eteenpäin, vaan vaan chiikailla täällä näitä placeja. Mä... Eiks tää oikeesti ole patteri? Ei enää mitään. Fuck. Tänne. Tännekin voi mennä. Mä kuulen jonkun äänen. Oh fuck. Ja ketkä nyt ei pelaa sitä peliä? Mä en muista mikä se on suomeksi. Just se hirsipuu. Täällä on paljon töitä, oli tällä opettajalla. Jesus. Ja no, onks tää mitään muita ovia mitä mä voin käyttää? Tätä. Jep, just tämä. Ja sinne ei pääse, siellä on valoa. Just se place missä on valot. Älä sano, että tää on mun viimeinen patteri. Just täällä pimeässä placeissä, hei. Oh fuck. Mitä vittua? Oottakaa vai. Ah. Ei kun. No niin, jatketaan. Mä voisin lopettaa ihan just. Mulla loppuu patteritkin. Ja miksi mä näin kuuloketta korvassa? Häh? Oliko siellä päivällä patterit? Missä päivällä? Siellä päivällä. Oh. Yes.
Potteri, potteri, potteri. Saa, mä säikähin tota. Täällä huoneessa on kooma. Joo, just sen takia. Mä aina kerran ympyrää. Mennään vieläkin yhteen placeen. Vaikka tänne huoneeseen. Hui saa, mikä sinä juos? Ja tässä on tää... Mitä se? Se joka osaa selvittää, että on loistava. Pitäis mennä oikeesti koota näitä juttuja tonne. How to interact. Mutta... Niin mä tiiän, mutta kun tää siirtää niin oudosti. No. Se on niinku oikealle menee taakse. What the f... Noi. No. Eikö oo? En tiedä mitä me tehdään. Ihan samaa. Mä lopetan tätä tähän. Mutta jos tykkäsit, niin tykätkää tilatkaa kanavaa tähän lisäämään kossuun 07. Moro, loppureja.